Viime vuonna haettiin Latviasta uusi auto. No niin, katsotaanpa mitä täältä löytyy. Täällä on semmonen vähän isompi joululaite. Sitä sitten vähän testailtiin ja koeajettiin. Autoa on monin paikoin kevennetty ja hevosvoimia löytyy noin 400, eli tämä tottelee kaasua kohtuullisen hyvin. Tällä on ollut mukava ajella kisoja ja käytiinpä tällä myös Puolassa ajamassa Breslau ralli, jota myös epävirallisesti Euroopan takariksi kutsutaan. Pysy mukana ja ota kanava seuraa. Katsotaan mitä tuotiin.